Krista! Krista, nyt takki niskaan ja kengät jalkaan ja kiireesti liikkeelle, et vaan myöhästy koulusta. Mutta äiti, missä ne vanhat kolikot on, jotka isä löysi viime kesänä, kun rakensi autotallia? Vein ne maakuntamuseoon. Olivat niistä kiinnostuneita. Jouduhan nyt jo kouluun. No niin, Krista, sitten kun menoksi vaan. Onko kaikki matkassa? Hampaat pesty? Kirjat mukana? Hyvä. Sitten vaan tuosta reppu ja kengät jalkaan. Ja hyvää koulupäivää. Mukavaa, että olette löytäneet noin paljon vanhoja esineitä kotoanne. Näistä voimme nähdä, millaista elämä oli silloin, kun mummonne ja pappanne olivat teidän ikäisiä. Kasvimaasta tai perunapellosta saattaa löytää työkaluja, jotka voivat olla tuhansia vuosia vanhoja. Jos tällaisia esineitä löytää, niin ne voi viedä vaikka museoon. Eikö olisikin hienoa saada oma löydöksensä museoon kaikkien ihmisten nähtäväksi? –1800-luvulla teollistuminen toi monipuolisuutta kaupunkien elinkeinoelämään. Lapset osallistuivat työntekoon kotona pienestä pitäen, talon pikkupiikana tai renkipoikana. Jotkut työskentelivät jopa tehtaissa näppäräsormisena, kehruutyttönä tai rullapoikana. Työpäivät olivat pitkiä ja kotona pääsi käymään vain harvoin, mutta omasta rahapalkasta sai olla ylpeä. Kristiina, tuli meinaa sammua. Kipaseko liitereistä isosulilliseen hälläpuita? Kyllä äiti, minä haen. Riittääkö yksilillinen? Riittää. Ota niitä koivuklapeja heti sitä oven vierestä. Ja syttöäkin saisi olla jonkun verran. Ja. Herrasväen lasten ei tarvinnut tehdä työtä. He saivat käydä koulua, pojat yleensä tyttöjä pidempään. Kasvatuksessa tärkeintä oli hyvän käyttäytymisen ja säädönmukaisen elämäntavan oppiminen. Kato äiti, mitä minä löysin liiteristä. Tämä on vissi joku vanha koru tai jotain. Kristiina, mikä ihme tuo on? Joku vanha ja likainen kivi. Ota heti se kaulastas pois roikkumasta. Pohjanmaan rannikolla oli paljon merimiehiä. Laivan varustuksesta ja merenkulusta oli muodostunut tärkeä talouden muoto. Laivojen ja merimiesten matkat maailman merillä kestivät yleensä useita vuosia. Kirsti, menisitkö kääntämään kasvimaata? Nauriit pitää saada kylvettyä tänne, että saadaan syksyllä satua. Onko kuokka varastossa vai riittääkö haraa? Ota kuokka. Sen pitäisi olla siinä pirtin kulmalla. Missä siemenettä? Minä kylvä siemenet sitten myöhemmällä. Keskiajalla yleinen asumismuoto oli savupirtti. Maataloudesta, varsinkin karjanhoidosta, oli tullut tärkeä elinkeino Pohjanlahden rannikolla. Lapset osallistuivat talon töihin kykyjensä ja voimiensa mukaan. Varsinkin pellolla ja paimenessa lasten työpanos oli usein korvaamaton.
Katolinen kirkko oli ulottanut vaikutuksensa tänne asti ja monet vanhat tavat ja juhlat olivat saaneet kristillisen merkityksen. Monet kristilliset tarinat ja vanhat uskomukset nivoutuivat yhteen ja tulivat osaksi jokapäiväistä arkea. Mikä koristus sinulla roikkuu hiuksissasi? Kirsti, otappa se pois ja heti. Äiti, tämä on hieno. Minä löysin tämän mulla seasta ja kun tätä vähän putsaan, niin tämä on kaunis. Äläpä väitä vasta. Annappa se tänne ja heti. Kivikaudella asetuttiin asumaan vesien äärille, järvien ja meren rantahietikolle. Jokien suut, salmikapeikot ja suojaisat Lahden pohjakat olivat suosituimpia asuinpaikkoja. Pohjanlahden kivikauden aikaisella rannikolla asuttiin kiinteissä kylissä. Rakennukset olivat osittain maahan kaivettuja. Kyliä siirrettiin 20 vuoden välein aina uudelleen meren rantaan, kun maan kohoaminen siirsi rantaa loitomas vanhasta asuinpaikasta. Kisa! Teen evästä, hai puhasta vettä. Tähänkö vai iso läävä? Se on hyvä. Joudun nyt, isä tulee pian. On arvioitu, että 6000 vuotta sitten nykyisen Suomen alueella asui 10–20 000 ihmistä. Hylkeen pyynti oli Pohjanlahden alueen ihmisten pääelinkeino. Kevät-talvella hylkeitä metsästettiin jäiltä massoittain. Niinpä kevät oli ilosta ja työntäyteistä aikaa. Traaninkeitossa ja nahkojen työstämisessä riitti työtä kaikille. Isä, missä muut ovat? Kiisa, muut tulevat pian toisella veneellä. Suomessa suurin osa kiviesineistä valmistettiin joko kvartsista tai liuskekivistä. Muualla pii oli yleisin kiviraaka-aine, mutta sitä saatiin Suomen alueelle vain tuontitavarana. Kiveä käytettiin työkaluihin, aseisiin ja koruihin, mutta niitä valmistettiin myös orgaanisista materiaaleista, muun muassa luusta ja puusta. Yleisimmät löydetyt kivityökalut ovat kirveiden ja talttojen teriä. Kiisa! Missä vesi? Tuo heti tänne, vai pitääkö minun hakia? Yhteiskunnan perusyksikkö on perhe ja suku. Kivikauden kylän ajatellaan muodostuneen muutamista toisilleen sukua olevista suurperheistä. Lähekkäin sijainneet kylät ovat muodostaneet heimon. Suvuilla oli omat päämiehensä ja he yhdessä muodostivat ehkä vanhimpain neuvoston, joka päätti heimon asioista yhdessä heimopäällikön kanssa. Jokaisella heimon jäsenellä oli oma tärkeä paikkansa yhteisön selviytymisessä ja kehittymisessä. Krista, oletko hereillä? Joo, No, minkä esineen sinä toit meille nähtäväksi? en minä löytänyt mitään.